Okei. Hop. Hyvältä näyttää. Oh. Olisiko se tämä, mihinkä me saadaan se teipattu? Tuohon me ylety. Ei me ylety siihen, mutta tää. Vähän pyörähdetty harakkahampeen. Pysy se alempaa. Pysy. No, kääntyy taas rintamamies suuntaan. Tuo. On tämä roma. Laitetaan. Vähän saanut selkään. Niin roma. Nyt lopetti, kun tuli tuo viimeinen kirkkaus. Lähenee. Tää korkealla päätellä. Nyt tulee ihan suorasti. Perällä. Oli huono ammunta. No se oli kyllä niin, että olisi pitänyt vielä paikata. Olisin päästänyt vielä vähän. Et. Hyvä. No, mennään kopille. Istuppas. Kiitos. Okei, mennään koppiin. Okei. Tämä on ihan muusinakuinen, niin täydellinen osuma, että... No niin, mene. Tuohon nyt voisin kyllä sanoa, että rohkeammin vetää. Matalia, jos ne tulee vaan tänne. Tuovat suoraan linjaa. Täällä oli yksi. Nyt.
Niin ota heti pois. Olit tampu. Taas kaukolaukaus. Tuohon ei enää oikein tiedä mitään. On tämä peli. Lukko seljellänsä, mutta tipahti se. Se on kyllä kuoli. Ei oo, kun siivetämölleen vielä. Kuoli kohdella. Mitä? Oli tää. Kyllä se kuule oli niin massiläjä se. Katos ja elää se. Kyllä se ei kuule enää elä. Mihin? Hyvä poika. Kyllä teette. No kun mä en nähnyt sitä muuta kuin siipi oli tällä lailla. Tän. Kiitos. Hyvä poika. Voi Ristus. Kyllä teikällä. Oli aika kaukana kyllä. Oli. Ei se nyt niin kaukana. Eli palasta usko. Palas. 2 tuloa sieltä. No, Noniin, tulos edestä. Eipä tarvinnut paikat. joskus. Huomasitko valmiina oli? Luottoa ei ollut enää. Voi mennä joskus niinku paremmin niin että kun ei huuda. Edestäkin tulee joku, mutta mikä tuo? Semmoinen saaren päässä. Nyt sekin oli oikein aito ja alku. Okei. Tuttu. Kiitos. Sammutettu. Joo, Sammu. Nyt sulla on kaikki mahdollisuus. Ai mulla vai? Oh. Yes. Oli kyllä. No. Oli kyllä. Tuolleen se pitäisi tehdä just että kun näkyy, niin sitten pankka pois päältä. Tuttu. Tule. Tuu tänne. Hyvä, hyvä. Nyt pääsit vähällä, kun ei tarvinnut kauas mennä. Onko tämä sun lintu? Matti Lokojalas. On. Ei ollut paha tuokaan. Vähän jäi perä kiinni. Heti tuli niinku parempi mieli. Parempi fiilis. Noniin, tuppasta. Mene aika mustava. Hyvä. Kiitti. Vähän oli huono, mutta tuli se siellä. Aika huono osu. Oli. Ei tärkeä kuulu. Kiitos. Täällä oli, ettei päässyt harakkaa tänne. Sinä ammu. Tämä on kyllä aika korkea. No sulle se tulee.
Otti koiraa leuasta kiinni. Ottiko? Joo. Koira se oli, joka ulisi. Joo. Kumpi tämä? Oikea. Kuovi. Ei sitä. Täällä on lokki tullut mulle. Lokki tulee. Ei kuovi. Täällä on lokki. Varistuu. Minne se menee se? Tuloo tänne päin ja nyt sai vähän enillensä. Kyllä se antoi sille sitten hammaa. Tuu tän. Tutu! Oliko ilkiä Mariska?